Ja tietenkin bonuksena kaikista huolimatta ja juuri sen vuoksi 6120. 6120. Se on Porin vanha taajuus. Se on Porin Ylen vanha. Olemme kaapanneet Ylen taajuuden. Erittäin paljon kiitoksia Marko sinne Radio Blacksmith. Lähetys kuuluu erinomaisesti jopa KKX:n vastaanottimilla, joka on aika paljon. Elikkä lähetystaajuutemme 6170, 6120, 11690, 1602. Lähetämme kaikilla taajuuksilla, mikä on mahdollista. Tämä on Skadio ja Viikonloppu Radio.